Ja ajatus itsemurhasta on mulle kauhean rakas. Se on kiva, tai siis se on kiva. Siinä on paljon positiivisia ajatuksia. Mä en tiedä, mä oon selkeästi ollut siitä obsessoitunut jo pitempään, koska teiniässä mulla oli sellainen tarina, jota mä kerron yhä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan mun tutuille. Miksi, mutta jos olet kuuntelemaan. Ja se idea oli tämä, että jos minä joskus teen itsemurhan, niin mä teen sen seuraavalla tavalla. Mä otan sen siiman, sellainen pitkän siiman, ja laitan toisen päähän jonkun painon ja nielaset. Sitten se menee mun noin alas. Ja ennen pitkään se kulkee koko mun systeemin läpi ja se paino tulee täältä. Se toimisi noin oikeesti. Mut nyt se toimii. Noin. Ja sitten se tulee tuolta ulos. Noin. Ja sitten mä pystyn sitoa sen mun käden ympärille tämän, mikä tuli toista päästä ulos. Sitten mä oon joku korkean rakennuksen katolla, joku korkea talo tai vesitorni tai joku. Ja sitten mä kiinnitän sen suusta tulevan osion jonnekin kahdenteeseen tukevasti kiinni. Hyvä. Ja sitten mä rasvaan mun nyrkin oikein huolella. Mä laitan sen valmiusasentoon ja hyppään. Siima on toki vetäisee, mutta siinä missä ruoansuutusjärjestelmä on aika mutkikas, niin nyt se kaikki menee suoraksi. Musta tulee vaan semmoinen ihminen mätisäkki ja sitten se mun nyrkki menee sisälle. Ja mä en ole vastuussa tästä, se on kukaan teini-ikäinen. Mä vaan raportoin. No niin. Ja sitten jossain kohtaa pelastuslaitos ottaa mut sieltä alas ja toivon, että mä kuolin saman tien. Ja sitten niinku, sairaalalla kuolinsyytutkija välttelee mun kehoa koko päivän. Okei, ja sitten päivän viimeisenä se on sellainen, okei, hyvä. Tää on vastenmielisintä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja sitten on nyrkki pullottaa tuolta kaiken keskustelua. Ihan oikeesti, no okei. Siellä nyrkissä on jotain sisällä, herran jästäs. Se avaa sormi kerrallaan. Ja sitten sieltä löytyy semmonen minikrippussi. Totta kai, se täytyy pakata jotenkin. Minikrippussi, jossa on sisällä kirjelappunen ja yksittäispakattu pilleri. Sitten ottaa sen kirjelapun sieltä ulos. Moi! Juuso tässä! Mä tein itseni, niin kuin ehkä huomaat. Onks tää ällöitä, mitä sä oot ikinä nähnyt? Jos on, niin sori. Mukaan on pakattu yksi uunipilleri, jotta sä oot tänä yönä unta, koska eikö nyt siitä halua pilata? Ei mulla muuta. Hauskaa loppuelämää. Juuso!